On tässä mökkitiellä niin melko isot jäljet, mutta kun on lumeen peittynyt, niin ei voi ihan varmaksi sanoa, että voisiko olla esimerkiksi sudenjäljet. Sudenjäljet, että kyllä niin iso. Iso on kyllä tuo. Melkein 15 senttiä on tuossa tuo. Se on melkein tuo seuraava askelma, niin on metri väliä tuossa, että on jolkutellut. Jos koira on ollut, niin on ollut kyllä iso koira. Pitää seurata, kun ajaa eteenpäin, että tuleeko ne jostain tuota metästä. Et tietysti jos ne kulkee pelkästään tässä tiellä, niin sitten voisi olettaa, että se voisi olla joku iso koira, mutta jos ne jossain vaiheessa poikkeaa tuonne metsään, niin silloin se saattaisi olla myöskin susi.